iltaa Pasila! Mitä vielä? Meillä on uusi edustaja Windows 90 fucking man. Kun olin pieni, äiti tiesi, musta tulee heppusieni. People's champion, people's champion. En taivu tappioon, no no, pystys kun tappioon. Kevät 23 taksi tuli pihaa ja mietin mihin tuli ruvettu kun lähi himas. Musta! Kuvahohtoinen menestyminen yksilö, eikä mikään hinto kuvajainen yksiköstä. Ihmiset, onko teillä ollut yhtään kärtsäniä ikävä? Sanotte vaan, mutta mahtavaa. Vitsi, vitsi. Jos mutkin tulee uran jälkeen hiihtä. Antti Tuiskulla todellakin auto jää. On aina siellä, ei minä tulen suksulla, sata. Mitä se on 50? Mä rakastan Anttia. Antti ei ollut keikoilla, mutta rakastan Anttia. Unessani kämpää ja totesin, että löytyy Risto Kääriä räppäjä. Mayday, huku tähän kuplivaan. Muut meni, minä jäin kuppilaan. Täällä mä oon, mä ja Selin Dion. Fiksut on lähtenyt nukkumaan, mut on tuomittu juhlimaan. Täällä mä oon. Mites ylhäällä? Ihan kuin lätkäpeliä ois katsomassa. Yhdellä on nakkimukisä. Hyvää koivua. Ihan. Kohta alkaa muuten kisat. MM-kisat. Joka helvetin vuosi. Aina se kraanut on siellä.
tuopista niinku. Ei, 0 sekasia vapaa huomista.